Kippis ja kulous. Kahvia. On sitä mieltä. On se nyt kummallista, kun eräät ei tajua, jos saa isännöitsijöitä kirjeet. Lopeta se kolistolle metelöinti. Etkä paukuta niitä parvekkeen ovia. Taloyhtiön säännöt sanoo. Ovi laitetaan rauhasti kiinni, kunnetaan naapureita. Mekin tässä laitetaan ovi nätisti kiinni. Ei sitä paiskota. Jos se hajoaa joku ikkuna, niin asukas joutuu itse maksaamaan vuokraantajalle. Tuommoinen lasi maksaa monta tonneja. Monta sataa, millaista sanotaan. Sitten toiseksi. Ihana hetki kutsuu tuo toisessa päässä. Moni tietää sen, koska tämä on tilanne. Se hoidetaan homma kotiin. Rakkauspolku jatkuu niin kauan kuin yhteisöllä jatkuu tässä. Taistellaan noista pikkupojista. Stressaava aika. Ihania ystäviä on Kainalossa. Marjat sun muut. Kultaisia taiteenalttari. Käykää Pori kesäteatterissa. Siellä on ihana juttu menossa. Hyvä rakas ystävä Marja hoitaa homma kotiin. Tutun porilaisen kanssa. Tsemppiä heille. On kesäteatterin taika, tuo rakkauden taika. On rakkauden sydän, kesän teatterin aika. Käykää kesäteatterissa ja kaikissa nämmissä kulttuureissa. Käykää tanssilavoilla, löytyy kaveri. Mutta on sitä mieltä, että jos mulle tulisi joku valituskirja, että sä lyöt niin paljon niitä ovia kiinni ja paiskot ja metelöt ja huurata mankkaa iltasi tai päivisi läpi seinien. Ja porailet yhtä mittaa ja rikot taloyhtiön sääntöjä. Päästät koirasi ja taloyhtiön pihaan. Minä en olisi isännöitsijä. Tuossa on ovi. Ja lukot vaihtuu saman tien kuin Isossa-Britanniassa. On semmosia hämärä porukka, mikä yöllä liikkuu. En tiedä mitä on. On rikollista näitä. Mä en salli rikollisia talossa. Asukkaiden turvallisuudeksi. Minä olisi vuokraantaja. Tarkistaisin joka ikisen vuokralaisen tiedon, ketä tulee vuokrakämppä, jos sillä on hämärätausta, ei asuntoa. Kaikki ilkivalta on kallista. Sutotaan paikkoja, rikotaan paikkoja. Se on yhteiskunta pussista pois. On siis käsittämätöntä. Mutta on sitä mieltä, että käykää teatterin alalla ja muissa. Ja muissa. Saa nähdä, tuleeko tuo ihana tapahtuma tuon Porin päässä. Hoida homma kotiin, jääkärin marsse, passareilla, pitkästä aikaa. En tiedä, onko piipopissa vai missä on. Ihana nähdä veteraaneja, konkureita, lottakuoro ja nää. Mä käyn ihan oikeasti hoitaa homma kotiin, jos kutsu käy. Passarikompet sykkii edelleen. Mä en ole vähän aikaa soittanut passaria, mutta hoira. Jääkärin marssit ja se ihana veteraani iltahuuto on koskettu. Se on hidas. Bam, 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 bam. Millä se menikään? On arvonmarssi soitettu. Veitsi, kun pitäisi soittaa. Ja kesällä voi olla ahlasten ahlaisissa. Ihana juttu tulos. Senen seitsi kanssa. Hoida homma kotiin. Sydämellä. Pori kaupunkikin voisi antaa kunniaplakaatin. Kunniakirjan. Veitsikon vetäjille. Ja jokaiselle tähän soittokuntaan hoitanut 90-ikkisille frendeille. Ja ketä on ollut mukana. Ja ei tarvitse puhaltajille, vetäjille. Joka hoitaa hoitokodessa sydämellä. Porin kaupunki pitäisi antaa kunniakirja näille soittokunnille, mikä tekee rakkaudesta hoitokoteihin. On me täytettävä soittokunta. Vetäjälle kunniakirja. Ja veitsikon vetäjälle. Kunniakirja. Kaupunkin avaimellista sanotaan sydämestä. Koska joten isämaille töitä. Hoitokoteihin. Nämä on arvokkaita ihmisiä. Lauri, onko se innon muistaksen? Muista nämä frendit, veteraanit ja me täytetään soittokunta tarvitsee kunnia-avaimen. Koska joten isämaille töitä. 90-kymppiset. Käy harjoituksissa. Joka perjantai tuo seurakuntakeskuksessa. Mä aina rakkaudesta sydämen avain. Sitten kiitos, Laura.
On rakkaus tuo lämpöinen rakkaus, on sydän tuo rakkauden mieli, on sydän tuo rakkauden taiteen alttariin, on sävel tuo taiteen sydän, on sydän tuo kultainen rakkauden, on lämpö hellyyden taikasulkun, on ystävällekin tuo satu rakkauden, on lämmin sydän aina jokaisella. On lämpö rakkauden, lasten sydän on, on rakkaus tuo liekki tuo aina. Tää leikohjelmakin on aika mahtava. Mä oon sitä mieltä, se on lapsille tehty esimerkiksi. Lapsi ja nuori ei saa unohtaa, vaan on rakkaita. Vertaa kulttuurista nuorista hyvää huolta. Love you, I love you, kiss me, love. Nähdään ja kuullaan. Käykää kesäteatterissa Porissa ja muissa. Samppalinnan mitäleissä, musikaaleissa. Ilman näitä, taiteatterilla, niin nämä on aivan mahtavia, sydämenmuotoisia. Love you, kesäteatteri. Pori, Samppalinna, mitä näitä on? Love you, I love you. Nähdään ja kuullaan. Heippa.